Moro. Moro. Jos mä teen oikeesti tiukan kaupan, niin kyllä mä tuulet. Pou! Mä oon Altti Inkeroinen ja työskentelen automyynnissä Sakalla. Mä oon Tuomas Rahkola ja oon automyynnä Sakalla. Se riippuu tosi paljon, että jos katsoo firman top 5 myyjät, niin aika erilaisia kavereita kuin kaikki on. Toki sitten huippumyyjä on semmoinen, joka myy paljon autoja. No niin, niin hankalin. kaikki, ketä mä otan tänne töihin, niin me tiedetään se, että me saan kyllä ne kaverit myymään. Me osataan kouluttaa niistä semmoisia myyjiä, että ne voi saada hyvän palkan täältä. Se mahdollistaa sen, että voi vaikka hankkia omaa asunnon. Se mahdollistaa sen, että voi pelata padelia 3 kertaa viikossa. Se on hirveän kallis laji. Ai meidän huipputiimiin! Ja lyhyesti vielä. Keksimme nyt jotain, menee kiusallisesti kohta. Erittäin hyvä porukka. Tehokas. Energinen. Nuori. Mä tiedän, nöyrästi paras. Sakalla on mahdollisuus päästä ylös ja korkealle. Käskeä jonkun sanoa, että hyvää palkkaa ja kalliita autoja.